5, 4, 3, 2, 1. Aja! Aika eteen! Mene! Hyvä! 4, 3, 2, 1. Aja! Mennään! Aja! Mennään! Suoraan! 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 Hop! No niin, mennään! Näin! Mennään! Suoraan! Ai, mennään! Suoraan! Mene! Suoraan! Hop! Suoraan! Ei sinne! Suoraan! Mennään! Hop! Mennään! Kato mutta. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Aja! Heti! 4, 3, 2, 1. Aja! Joo, mennään! Hop! Tule! Eteen! Sieltä tulta! Tule! Hop! Ääks täällä on yleisöä? Kukas Katia taputtelee? Miltä tuntuu?